Eli tarkoituksena on sitten vähän käydä tällaisia Enesteen valmistuksen saloja läpi. Eli mitä kaikkea siihen tarvitsee. Ja aloitetaan nyt, että saadaan vähän tähän pöydälle tilaa, niin makuja. Eli makuaineitahan tarvitsee aina. Ja valikoimaa löytyy niin kuin banaanista ja päärynästä aina erinäisiin oluisiin ja juomiin saakka. Eli esimerkkinä tästä näin katsotaan, meillä on urukumi, meillä on R4. Sitten löytyy olutta, cappuccinoa, vaniljaa. Täältä löytyy marjoja, on mustikkaa, mansikkaa, vadelmaa, rypäleitä. Sitten on erikoisuudet, eli löytyy etylmaltokristallit, löytyy bittervisardia, löytyy tuplasuklaata, hasselpähkinää ja sitten on nämä raikkaat eli mentoli, peppermint, eukalyptus. Eli makuaineet, niitä tarvitsee. Sitten suositeltavaa olla vähän ruiskuja, eri kokoisia, neuloilla varustettuja ilman. Itse suosin tällaisia Lawyer-Lock, missä saa kiertämällä ton neulankärjen kiinni tuonne, niin se ei lähde kävelemään, vaikka tulisi vähän enemmän painetta. Sitten tietenkin tarvitaan joku säiliö, mihin nuo nesteet valmistetaan. Eli tyhjiä pulloja, korkkeja. Voi käyttää vaikka vanhoja nesteputeleita. Ja sitten se oleellisin, eli nikotiini. Ja siinähän meillä löytyy sitten valikoimaa enempi vähempi. Eli on valmiiksi sekoiteltuja tupakkapohjia, eli niissä on vähän tunkkainen maku. Sitten on universaalia, mitä voi käyttää melkein mihin vaan. Ja sitten on Power Smokea esimerkkinä, eli yhdistelmä VG:tä ja PG:tä. Vahvuuksia aina valittavissa 0 milligrammasta jopa 100 milligrammaan. Itse suosin enemmän näitä Inaveran nesteitä. Siellä on valikoimassa 0–36 vai 38 milligrammaan ja pullokoko on tämmönen 100 millilitraa. Ja sen verran voin sanoa, että ne täyttää tän aika lailla piripintaan, jotenka tässä on yleensä sitten enemmän kuin 100 milliä. Ja jos hankkii tällaisia vahvempia, eli puhutaan 30 ja ylöspäin, mitä ei todennäköisesti pysty suoriltaan vetää, on myös hyvä olla sitten PG:tä ja VG:tä. Eli näillä voi sitten laimentaa noita nesteitä. Nyrkkisääntönä on se, että PG on enemmän makua, vähemmän höyryä, ja VG taas puolestaansa on enemmän höyryä ja vähemmän makua. Sitten vinkkiosioon. Omia hommia helpottaakseen aina voi valmiiksi sekoitella tällaisia sopivan vahvuisia, eli mulla on tässä 14,4 milligrammasta, sitten mulla on pelkkää nollaa sekoitettuna 50-50 suhteella, eli toi on nyt sitten VPG:tä. Hyvä olla rullapaperia lähettyvillä, koska yleensä tässä onnistuu koheltamaan vaikka kuinka varoisin. Nikotiini on myrkkyä, eli jos sitä joutuu käsiin, pyyhi pois, pese mahdollisimman pian, silmiin, suuhun, nenään, saman tien huuhteluun, ja jos rupeaa kirveltää tai sattuu, niin sitten lekuriin samoin tein. Sitten laskemiseen, eli kuinka laskea nikotiinivahvuus ja sekoitussuhteet. Eli sekoitussuhteisiin ei ole sellaista niin kuin pyhää kultaista keskitietä, koska jokainen valmistaja ja jokainen neste tai toi maku on erilainen. Ja sen lisäksi tietenkin käyttäjät on erilaisia. Eli toiselle tuollainen 5% tiivistemäärä on riittävä, kun toinen vaatii 20. Ja sitten on jotain tiettyjä makuja, kuten useimmiten on sitrukset ja sitten nämä mentolit, eli näitä yleensä riittää hyvin pieni määrä
se, että se dominoi koko makuskaalan. Ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä tässä vähän sen ensimmäisenä sitten pientä mentolisekoitusta. Eli otetaan vähän päärynää, pepperminttiä ja mentolia. Ja mä itse käytän näiden kanssa sellaista nokkatuntumaa. Eli kun sekoittelen useamman kuin yhden maun settejä. Eli nuuhkastaan kuinka vahva se tuoksu on. Ja mitä siitä voisi saada aikaiseksi. Ja yksi tippa on, ja siis 1 millilitra on noin 20 tippaa. Ja kuten sanoin, niin mentoleita ei tarvitse paljon. Mä laitoin tossa nytten vajaan millin mentolia ja mä veikkaan, että se nyt jo dominoi. Sitten laitetaan vähän pehmeyttä, pepperminttiä. Sitä laitettiin vähän enempi, semmonen 1,5 milliä ja sitten päärynää. Sieltä tulee semmonen mukava peppermint mentoli vastaan ja tätä mä en edes laske, vaan mä ruuttaan. Ja pieni sekoitus. Eli pikkasen laitetaan lisää ja nyt siellä tulee semmonen mukavan raikas päärynä. Ja seuraavana sitten otetaan noin nikotiinit. Eli tässä olisi nyt 3 kutosta käytössä. Ja näissä on silleen suht helppoa tää laskeminen, eli 3 kutonen, jos sitä käyttää 10 milliä. Ja laittaa 20 milliä sitten pohjaa kautta makuja, niin siitä tulee 12 milligrammasta. Eli otetaan tästä nyt sitten ensimmäisenä 10 milliä. 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja se on hänessä. Otetaan se tuonne sivuun. Käytetään kohta lisää kuitenkin. Korkki päälle aina kun mahdollista. Ja sitten me tarvitaan PPG:tä, eli laimennusta. Meillä on nyt siellä makua noin 5 milliä. Nikotiini 10. Ja mä teen tästä itse asiassa vähän laimeempaa vielä, eli mä laitan 20 milliä tätä nollaa. Tää VPG on melko paksua tavaraa, eli imeytyminen on suht hidasta. Mä koitan tässä videon aikana näitä vähän kelaillaan. No niin, eli nyt taas 20 milliä nollaa. Ruututaan se sinne. Meidän kokonaisuus on noin 35 milliä ja vahvuus on 10 milligramman luokkaa. Ja tähän tosiaan löytyy laskimia, jos haluaa tarkat vahvuudet tietää. Ja löytyy myöskin laskukaava. Mä laitan sen laskukaavan nytten tähän näkyviin, mitä mä itse tykkään käyttää. Eli se on milligramma kertaa millilitra jako kokonaismillilitra ja
1 millilitra on 20. Eli se saattaa sekoittaa osaa teistä. Itsekin välillä mietin, että mitenköhän tää mahtoi taas mennä. Ja sitten laitetaan korkki päälle. Sekoitus. Ja voidaan nuuhkasta tässä vaiheessa vielä. Ja jos tuntuu siltä, että se maku ei sieltä vielä puske ylös, niin lisää vähän toista makua. Eli näissä on ihan turha lähteä kysyä toisilta, että no mitä mun kannattaisi sekoitella ton kanssa tai ton kanssa. Ajatelkaa se sillä tavoin, että esimerkiksi mitä te näette kaupassa, minkälaisia karkkiyhdistelmiä, minkälaisia purukumiyhdistelmiä, vaikka päärynä lakritsia. Että mitä ikinä tulee mieleen, niin kokeilkaa. Ja sitten sen jälkeen niin mä yleensä laitan tosiaan toviksi seisoskelemaan. Mulla on tässä jo aikaisemmin valmistettuja nesteitä. Osassa on korkki vielä päällä, koska ne on lämpimässä paikkaa. Ja osassa on korkki auki, eli ne on sitten sellaisia, mitä mä nyt itse tässä on vähän käytellyt ja annan lisää sitten kehittyä. Ja tuostakin aiheesta löytyy foorumilta keskustelua, eli laitan linkin siihen. Sitten käydäänkin näitä yhden maun sekoituksia, eli itse hyväksi todettuja Inaveralta on Tino di Milanon Cherry Cigar, sitten on Vanilla for the Pipe ja Jamaican Rum. Nämä on sellaisia, mitä mä oon yleensä tehnyt ihmisille, jotka kaipaa jotain muuta kuin karkkimakkuja. Tai näin ne he itse sitä kuvailevat. Eli itse tykkään näissä niin käyttää sellaista 4 milliä makua ja loput sitten nikotiinia. Osa voisi sanoa, että tässä Tino di Milanon maussa niin toi on vähän yliampuvaa, mutta itse tykkään tosiaan semmosista vähän täyteläisemmistä mauista. Ja jos tekee paljon samaa makua, niin kannattaa pyhittää sitten yksi ruisku ihan kokonaisuudessaan per maku, koska osa näistä on tosiaan sen verran vahvoja, että ne sitten jää pyörimään siihen tai jää se maku kiinni sinne ja sitten saattaa siirtyä sieltä muihin sekoituksiin. Vanilla for a Pipe. Tää on semmonen ihan miellyttävän pehmeä piippumaku. Ei ollenkaan liian makea. Ja aina kannattaa tosiaan muistaa laittaa nämä korkit päälle takaisin, koska kuten tiedetään, me kaikki ollaan enemmän ja vähemmän koheloita, ja siinä vaiheessa kun puhutaan näistä mauista ja nikotiineista, niin toi maku on sitten joka paikassa ja koko kämppä haisee, ja nikotiinissa on sitten taas se, että sitä on aika rasittava siivota. Siis mä laitan tähän näin nyt näkyviin teille. Eilen kokeilin tehdä tämän samaisen videon ja siinä kävi sitten pieni nikotiinimishäppi ja kaiken lisäksi ääniraita ei tallentunut. Eli puolisen tuntia materiaalia meni hukkaan siinä. Eli tolleen tosiaan käy kun koheltaa. Sitten mä oon tosiaan tehnyt valmiiksi tällaista 14 milligrammasta PVGtä tai VPGtä. Mä itse onnistun jotenkin aina sanoa sen PVGnä. Eli meillä on nyt makua tuolla tosiaan se 4 milligrammaa. Halutaan saada pullo täyteen, eli nämä on 35 millilitran puteleita. Mä laitan eka jokaiseen 25 ja mä vähän kelailen nyt taas.
Ja nyt tosiaan kaikessa on se 4 milliä makuu, 25 milliä pohjaa eli 29 milliä totaali. Koska meillä on vielä tilaa pulloissa, niin laitetaan semmonen 6 milliä sitten jokaiseen. No niin. Eli nyt on valmistettu sitten 105 milliä nestettä, ainakin meikäläisen laskukaavan mukaan. Ja tuossa aikaisemmin käytiin tosiaan niitä laskutapoja läpi, niin tällä meikäläisen laskutavalla ainakin ja huonolla matikalla, niin siitä tulee semmonen 12,7, 12,8 muistaakseni. Ja se voidaan sitten merkata etikettiin. Eli nyt laitetaan korkit päälle, ja koska näitä nyt ei tarvi vähän aikaan hiplata kautta nuuhkia, mulla on valmiina sen verran paljon. Ja koska olen varautunut, niin olen tehnyt tällaisia etikettejä. Eli kirsikka sikari. Siinä on sikaria kirsikoita. Sitten meillä on Jamaican rommi. Tämmönen herkullinen hedelmäpommi periaatteessa, mutta ei kuitenkaan. Ja viimeisenä Vanilla for Pipe. Ja etiketteihin jättänyt tommosen kolmion sitten, mihin voi merkata tuon vahvuuden. Eli me sanotaan, vedetään vähän alaspäin tosta noin, ja se on 12 milligrammasta. Noin. Eli siinä oli toinen tapa sitten sekoitella. Sitten vielä kertakiellon päälle, eli viimeinen sekoitteluohje, eli valmisnesteiden sekoittelu. Joskus tulee semmosia huonoja makuja vastaan, mitä ei vaan meinaa saada alas. Sitten, jos on esimerkiksi mentolin ystävä, niin voi tehdä silleen, että sekoittaa mentoolia siihen tehtyyn nesteeseen, tai se valmis neste, mikä on vähän huonompi, ja siitä saa sellaista, mitä saa sitten vedeltyä. Toinen vaihtoehto on, että erinäisillä foorumeilla, jotka ovat erikoistuneet näihin asioihin, niin sitten mahdollisesti käy vaihtelemassa. Tietenkin tällöin puhutaan nikotiinittomista nesteistä. Ja tässä on nyt yksi esimerkki, minkä olen itse tehnyt, eli tässä oli kyse siitä, että neste oli aivan liian vahvaa. Tää on 24 milligrammasta Decadent Papersin Apple-paita, ja itse nykyisin tulee vedettyä just semmoista jotain 10-12 milligrammasta. Ja päätin sitten puolittaa ton, eli mä laitoin ensin siihen toisen 10 milliä nollaa, pelkkää 0 milligrammasta, sama mitä käytettiin tuossa aikaisemmin. Ja sitten mä laitoin tätä 14 milligrammasta toisen 10 millilitraa, eli sitten saatiin se 30 millilitraa valmista nestettä, mikä oli vähän päälle 13, ja sen jälkeen mä lisäsin siihen ihan pikkasen vielä omenaa lisää. Eli omenapiirakasta kuitenkin kyse, niin miksei laita vähän lisää omenaa, eli nyt se omena on vahvempi, ja vaikka mä käytin niin paljon
laimennusainetta periaatteessa tuossa noin, niin tää nesteen alkuperäinen piirakkamaku tulee sieltä pohjalta vielä läpi. Normaalisti näiden valmisnesteiden laimennuksessa niin puhutaan ehkä jostain 40-50%, mitä sitä uskaltaa laimentaa niin, ettei se maku liikaa kärsi. Tietenkin se on hyvin paljon siitä, että mikä se maku loppupeleissä on. Eli mentoleita voi melkein vetää helpostikin sen 50-50 laimentaa. Eli tässä oli nyt tämmönen e-nestekoulu kaikessa lyhykäisyydessään. Ja mä linkitän tonne kuvaukseen sitten tuonne eSavuke-foorumille vähän lisää do-it-yourself-ketjuihin. Laskimia löytyy Interwebistä, Googleen do-it-yourself e-liquid calculator. Ja ainakin Jalippo on muistaakseni tehnyt Excel-pohjaisen. Ja sitten tosiaan, jos tulee kysyttävää, niin foorumeilta ketjuista kyselemään tai jättäkää kommenttikenttään, niin katsotaan, jos pystytään auttamaan. Sellaista.